Haluatko tulla dueloimaan mun kanssa? Kato. Oi vittu! Sacrificial lamb. You will receive our most sacred body. It begins now. Tarkoittaako se, että mä saan supervoimat? Hauis on pienentynyt, saatana, kun laittu virusta kroppaan. Hey, stop it. Aha. Hey, Yankee. Sinäkin tukkajumala sinne. Leon. Quiet type, eh? I'm Luis Sierra. Guess you... Sierra! Picked the wrong spot to vacation, eh? Hey, stop it. You move, I move. And I'm beat up enough as it is. Chain. Ottelu. Otetaanko chain ottelu? I can see you're thinking. Bet you've been in spots like this before. Kerran oli kahdesta. Kerran vittu zombi söi aivot. One more guess. Maybe some missing señorita? What? Young girl. Talk. Now. Miten tästä Leonista on tullut näin vitu ärhäkkä? Se oli siinä kakkosessa vielä semmoinen pikkupoika. Where? Who knows? But later, saw some men dragging someone to the old church. Mierda! Not healthy. Oho! Päästäänkö me tappelemaan? Oi, mikä tag team liike! Kato! Ai vitsi. On nämä ollut ennenkin. Vittu ketju painis. Mitä tapahtuu? Katkaisiko silleen niskat? Meitä ei pysäytä mikään. Hey, we're not done here. Later, amigo. Mitä vittua? Just kun päästiin juttuun. Shit, I took my gear. No niinpä tietenkin. Atonkin pystyy myymään. Ai vitsi, vielä sen lisäksi hei, että näissä on tämä merkki, että sen pystyy varmaan toi, tarkoittaa toi merkki sitä, että sitä ei tarvi enää, niin se pystyy myymään. Vitsi! Tässä voiko olla mahdollista, että tässä pelissä olisi täydellinen inventory managementti. Condor Wonder Roost. I've located Baby Eagle. It sounds like she's being kept in... Ne on kuunnellut mua. Great. Kuukausi sitten ja ne on tehnyt sen jälkeen muutokset tähän peliin. Said his name is Luis Sierra. Otetaanko tosta tommonen lapia? I need you to run a background check. We'll call Condor One. I'll see what I can find. In the meantime, make your way to that church. Yep. Right. I'm probably due for confession anyway. Condor One, out. Syntinen pask. Noniin, otetaanko me jostain joku vitu ase? Häh? Otan joku lapio etees, herran jumala. Missäs vituus mä oon? Pimiä on kuin perseessä. Pistä valot päälle. Siinähän on sähkötaulia. Veikö ne taskulampukin? Siinäkö se Luiso? Et sinä pitkälle päässyt. Ei se ollutkaan se. Okei. Wide sweeping slash attacks. And quick stab attacks while holding. Niin ja syntyessä. Valoa kohti. Voinko mä tehdä nyt niitä... Tehdä nyt niitä... Niin pääsi kattoo. Joo, stealth kill, just näin. Just näitä mä halusinkin. Baby. Se on vielä hyvä, kun nuo ruumit lähtee. Ei oo niinku Hitmanissa, että pitäis... Ei oo niinku Hitmanissa, että pitäis raahata noita ruumita, vaan ne sullaa automaattisesti pois. Aika hyvä. Oliks täällä joku? Oi vittu! Oi vittu! Haluatko tulla dueliin? Haluatko tulla dueloimaan mun kanssa? Saatana, siitä saa. Kato! Oi vittu! Okei, okay, parry with space. Bottom right. Okei, okay, niin. No niin, harjoitellaanpa nyt. Lyöpä nyt. Oi, just näin! Oi vittu, se tulee uudestaan! Oi.
Okei, no niin. Melkein tuota osaa pelata tätä peliä. Oi saatana, siinähän on ansoi. Rotta, hei, meppä tonne ansaa. Take one for the team. Vittu, kuka sillä murissi. Oi, älä nää mua. Oi. Niin se meni. Eikö se nää mua? Käännypä ympäri vielä siltä. Niin. Tää se yksinään huutelee täällä. Tänä yksinään huutelee täällä, saatana. Taas siitä yks semmon. No niin. Hetkinen. Mitäs tämä nyt tekee? Okei. Aha, okei, mun pitää juosta sitten. Shit. Ai, mutta siellä oli niitä ansoja. Vittu, miten me nyt päästään ilman niitä ansoihin koskematta. Oi paska. Yskän paskan pohjimmainen. Missä ne ansat on? Oi, tosta välistä. Yes. Ou, ja voltilla ineen ja sieltä lepää. Kaikki tasku. Ja tää aukee nyt tältä puolelta, joo, hyvä. Otinko mä nyt varmasti kaikki? Mä varmaan otin. Oho, mitä mä painoin? Oi! Over here, stranger. Mitä vittu, oot sä mun puolella? Who's that? Nimenomaan. Let's do some business then, eh? Business! Welcome! Sä oot joku kauppias, niinkö? Okei. Okay. Onks sulla se haulikko? No täällä on, kuulkaa vittu. 12 tonnia. Hetkinen, myyhänpä ensin. Totta. Sinut me myyvää. Nämä myyvää. Ja tästä. Kato, se on haulikon verran. Pitäisikö tuota säilyttää vielä? Me voidaan laittaa se sitten johonkin toiseen. Joo, no niin, myyä ne pois. Täällä on jotakin tarjouksia. Osta nyt, niin saa tähtäimen kaupan päälle. Oi vittu. Pitäisikö me ostaa nämä molemmat? Ei, ostetaan haulikko. Eiks tää on niinku haulikko? Hei. Tämä on aina tärkeetä päivittää tuota. Sama taktiikka tässä kuin kasissakin, että päivitetään pyssy ensin täyteen. Ja sit vasta muut. Onkohan täällä lisää ansoja? Niin, se on hyvä kysymys. Hei. Iisisti mummo, pesetä tänne, saatan. Oh, mikäs paikka se tämä? Tähänkö me avattua tätä ovia vai pitääkö me mennä portaita pitkin? Vissiin portaita pitkin. Oi vittu, siellähän nyt on sille riflelle ollut kyllä käyttö. Näetkö sä mutta? Ota siitä naamaan panosta. Sinne meni. Kuka siellä murisee? Eihän mä näe, tuolla on joku, saatan. Mikä vitu paikka tämä on? Tääkin mummoja kiipeilee jossain vitu puumajassa. Onko 3 panosta pää? Sekö riittää? Ei sekään riitä. Eikä 4kään. Viis riitti. Okei, ehkä me mennään vaan kimppuun. Eihän tässä nyt oo. Se on se 2 kertaa pää ja potku pää. Niinhän se oli. Oi vittu. Ei tarko kerran päähän ja potku päähän. Näinhän myös sanoin. Ei se kuollut.
Oho. Alvarez. Mun shot, joskus se sieltä. Oho! Wow! Mihin sun naama meni? Oi, oi, täällähän tulee... Nyt me... Oi, saatana, apua! Nyt me testataan vähän sitä haulikkoa, että mitä se... Ai, kato, siinähän tulee pariikin. Hyi saatana, kun ne nakkelee näitä pommeja. Toisia, kun te nakkeet. Katsopa korleppi tuosta. Ui vittu, apua. Ai. Vitu Jooseppi, otappa siitä. Oh, essoas. Siinä sulle essua, saatana. Vieläkö niitä tulee? No on siellä vielä yksi, saatana. Maakari, otahan siitä. Oi vittu, on siellä vielä yksi. Yksi panos jäljellä. Oi, mikä vittu sieltä tippu. Lähä kartanolle siitä. Oi. Morjesta, joulupukki, saatana. Oho. Eikö ne kuollu? Äläkä ota sitä dynamiittia, herran jumala. Pistä taskuun se äkki. Oi, minne se? Oi, mikä vittu sieltä tippu? Mistä te, se vittu raining men? It's raining farmers. Tuolla olisi ollut tommonen tynnyrikin, minkä olisi mun räjättä. Kerätäpä nyt lootit ihan rauhassa. Peseitä taskuun. Peseitä taskuun vaan ja... Ei hätää ole tämän näköinen. Kyllähän sieltä joku erkki vielä tulee. Saatana sirppi ojoosa. Okei, no niin. Nyt rauha. Minä en halua teille mitään pahaa. Itse juoksitte minun luotien eteen. Täällä on kaikki ovet lukoos. Oho. Larget resource. Vittu taas dynamitti suhua jos. Apua. Siellä joku mummo. Mummo saatana keittelee nakkisoppaa. Ai, vittu turpaa veti. Mumma veti turpaa. Nää on vittu suoraan jostain Emmerdaleista nämä vastustajat. Jack Dingle vittu siinäkin oli. Ei saatana. Tekee ihan pahaa. Maalaisia. Englantilaisia tappaa täällä vittu. Hetkinen, kuka tullaan? Mikä siellä saatana? On se nyt kumma homma, kun sieltä lentelee dynamiittia joka suu. No sieltä tulee joku. Kuka siellä heittelee? Oi vittu, mistä sinä tuli? Oi helveti pukki. Joulupukki, saatana. Ai perkelekö? Tuleekohan näitä nyt niinku loputtommi? Eikä näitä voi tulla loputtommi. Sehän olisi typerä. Sehän olisi vallan typerä. Jostain niitä lentelee vittu taivalta sateelee. Jack Dingleja. Tuo vaatii joku avaimen niinkö? Minkäslaisen avaimen? Eiku siinä on se. No niin, onpa kiva. No niin, täällä joku saatana suhuttelija. Tappa siitä, saatana. Hei. Onkohan tuo nyt järkevää, koska... Oi, vittu väisteli! Ninja mummo. Jep. Ai, vittu! Apua! Ai, saatana. Nyt pitää kyllä syödä jo vähän mehua. Muuten tästä ei tuu helvettiä tästä hommasta. Saatana, kun räjähtelee. Kyllä mulla on näköjään rupii nuo panoksetkin kohta loppumaan. Mitä siellä on? No kiitos. Rubi. Oh. Aha.
No niin. Kirves lensi tuon viereen. Hienosti heitetty, Hermanni. Oi, oi, oi! Sori, kun haukkuu sun heittotaito. Oli tosi hyvä heittämä. Siinä kato taas Jack Dingle. Oi vittu! Mistäs te rouvat nyt tulitte siihen? Oi vittu! Ai! Oi herran jumala! Ai ai ai! Saatana, kun mistä nämä tulee kaikki? Oh my god. Huhhuh. Siellä on joku. Miten mä... Hetkinen, mä aukasin nyt tämän. Mitä se hyöväs? Ei mitään. Pääsin takaisin tänne alakuun. Dynamiitti pois! I'm not gonna say twice. Ai! Dynamiitti pois, Erkki! Oi! Oi, oi! Oi, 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 oi! Uhu. Nyt pitää käydä sitten sillä toisessa suunnassa, niin sitten se tarkoittaa, että tässä juostaa eestaas ja taas. Käydäänkö kaupoilla tässä välissä? Olenko saatu sen verran pesetoja, että me voitais käydä tunettaa jotta. Tuo reload speed on kyllä aika hyvä. Yes. Aha. Hetkinen. Eiku niin? Eikö se... Nyt jos mä... Nythän se menee se pääsi. Eikö? Miten niin ei? Eiku ja nui. Noi. Jaa, no niin. Melekusia lukkoja täällä. Mitäs meillä täältä löytyy? Huaa! Oi! Oi vittu! Oi! Mikä vittu? Oottikin siellä joku vittu Seppo saatana nurkan takana. Oho! Oi oi! Sinähän ootkin melko väesteli. Kato, eikö se kuolias? Kuka täällä vittu? Aa, siellä oli joku mummo. Mummo oli vittu hiekkasäkkien takana. Indeedos. Tää on hyvä, kun melkein F-stä tekee kaiken, niin ei tarvitse juosta vaan eteenpäin ja näpyttää F-ää, niin... Melkein jos menis vielä kyykkyyn F-stä, niin ei tarvitse sitäkään painaa eriksi. Onks täällä joku rituaali? Täällä on joku hauta, tää on näköjään joo. Joku täällä... Oi! Sehän on vanha nemesikseni. Moottorisaamies, apua. Oi vittu! Mistä te tulitte? Ai sä jäät tuohon ansaan, hahaa, sekin paskiainen. Oi vittu, apua. Oi. Oh, hei. Ai vittu, sä juoksit ohi siitä nyt. Oo, oh, ja jäät ansa. Ei kun ei jäänytkään. Se otti minusta kiinni. Aha, siinä sulle. Oi vittu, ei mä en onnistu yhtään tämä homma. Tämä ei onnistu yhtään tämä homma. Oh fuck. Kato, se jäi ansa. Oi, miksei tämä onnistu yhtään tämä homma? Ai vittu! Ah! Oh no, no! Oh. Tässä sinäkin jäisit siihen ansaan vaan.
Damn it. Damn it. Oi, oi. Noni. Päähän. Oi. Kato, kuoliko se? Ei. Ui vittu, menisin ihan kävellä ansa. Jäikö? Ja jäi. Oi, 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 oi. Ensinpä juosta. Varsin huolutittomasti menisi juosta tuohon ansaan. Kuka skreippi se täällä assuu? No good. Haluatko tulla aukaseen oveen? Mulla olisi täällä asioita kerrottavana ja myytävänä. Kauhistuksen kanahäkki. Mistä me päästään tuonne taloon sisään? Ei vittu, mä näin sen, mutta unohin vasta. Huomasin vasta liian myöhään. Se oli nurmikossa piilossa. Hyvin piilotettu, on puoliksi ansotettu. No niin, täällähän meillä on takaovi. Päästihän me Inessiivi. Onks täällä herrasväki paikalla? Oi vittu! Paskalaislyku! Oi, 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 sori. Sori, häiritten. Mä oon todellakin se pahis tässä pelissä. Ihan rauhassa vaan jotkut istuskelee vessassa, niin me potkiin päähän, saatan. Hetkinen, nyt muuten loppuu panokset ihan oikeesti kohta. Not too shabby. Someone has shown up their neighbors. Mitä? Tää munia vaan löytyy. Ai niin, mä voisin syö niitä. Niitä sitten ensi kerralla, kun vähän menettänyt heltti. Okei. Okay. Key. Nyt ei tietenkään oo. Hetkone. Miksi ne on raavittu nuo naamut? Flesh of our flesh, blood of our blood. Give thanks and rejoice. Kuku. Onks täällä muita ihmisiä hengissä vai oliks se ainoa vaan tuo paskoja? Jahas! Se varmaan löytyy jostain yläkerrasta tuo koodi. Käyväs kattoo. Miks täällä pääsi yläkertaan? Pääsi. Täällä myös varmaan joku... Varmaan myös joku sitten on täällä hengissä. Anteeksi, hereillä. Tai nukkumassa. Mutta tuleeko tästä talosta mun beissi? Saanko mä itelle tän? Okei, no tässähän se lukkeekin. The old farmer, his finest crop, the slight swineherd, his stoutest pig, babe. Elikkä sato, sikaa ja vauva. Sato, sikaa, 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 vauva. Siinä on sato. Onks toi sika? Tossa on sika. Vauva. Noniin. Ei tarvinnut lähteä arvuttelemaan. Oho. Mikäs toi? Onks toi myytävä? Tää? Hetkinen. Onks toi joku logo vai? Air bubbles can be seen on the inside. Selvä. Mitä vittua? Sinä äijä saatana paskolla istuva. Paskoja. Miksi sinä olet vielä elossa? Meneekö se marble tänne nyt tänne ove? Aha. Aa, no niin. Siinähän se näyttää vähän hyvältä. Eikö? Miksi siinä melkein on? Eikö hetkinen? Siinä. Ei. No niin. Eikö täällä ollut ketään? Elos. Village Records. Weather has been strange. Famine. Lord Sadler. Selvä.
Onko siinä Lord Saddler? Saddlebags! Oi vittu! Oletko sinä Lord... Ohoho! Oletko sinä Lord Saddler? Äläkä nyt vie mun pyssyä taas, minä just sain sen takas. Hei. Anteeks mitä? What? Kuka vittu se oli? Tuo Daniel Atterhagen. Mitä vittua tässä nyt tapahtuu? Gift. My blood. Jotakinhan se tunki minuun sillä ruiskulla. Aha! Chapter end. No niin.